No niin, jatketaan työpajojen purun merkeissä nyt sitten seuraavaksi. Perjantai-ilta meidän porukkaseen, kun pikkasen harvenee, mutta ei siinä mitään. Tässä voisi mennään sillä, että mennään varmaan ihan numerojärjestyksessä purkuu silleen ja noin semmoinen 10-15 minuuttia per purkuaika, niin oltaisiin suurin piirtein, oltaisiin sitten noin tunnin päästä valmiita työpajojen osalta. Pääskö siitä, nyt on case-analyysi työpajan vetäjä nyt tekemään ensimmäisen purun. Onkohan paikalla? Tuutte kaksi, hyvä. Joo, me oltiin tämmöisen keissin ympärillä, mietittiin, meillä tämmöinen uusi perhe käsillä siinä, lähdettiin sitten pienryhmissä miettimään sitä, että se oli tosiaan semmoinen tilanne, että siinä oli 9-vuotias poika, oli kertonut kouluterveydenhoitajalle sitten itse asiassa, mä en nyt taustaa sen enempää, vai pitääkö musta kertoa? No kerron lyhyesti. Siis tässä on tämä perhe, ja Niina ja Kari ovat olleet yhdessä 8 vuotta. Heillä on liitosta yhteinen lapsi Elena, 6 vuotta. Ja täällä Niina ja Karin perheessä asuu myöskin Niinan lapset Erik ja Elmo, 9- ja 8-vuotiaat. Ja veljesten isä on vankilassa. Hänellä on pitkä tuomio, ja lapset tapaa isänsä harvakseltaan ja satunnaisesti. Joka toinen viikko Niina ja Karin perheessä asuu myöskin Karin lapset entisestä liitosta Kristiinan kanssa, Kati ja Kai. Kari ja Kristiinalla on ollut myrskysäero. Heillä on taustalla huolto- ja tapaamisriitaa. Ja sopimus on saatu vasta äskettäin toimimaan. Ja Kari ja Niina pitää tärkeänä, ettei tieto perheen asioista kulkeudu Kristiinalle. Ja tilanne siis se, että Erik, tämä 9-vuotias poika, on kertonut kouluterveydenhoitajan normaalissa vuositarkastuksessa. Itse asiassa terveydenhoitaja ottanut puheeksi, että Erikillä on ollut mustelmia. Ja Erik on kertonut, että ne on tullut ulkoleikissä veljen kanssa. Ja samassa keskustelussa on tullut esille se, että isäpuoli on kurittanut Erikkiä fyysisesti. Ja Erik kertoo, että Kari, eli isäpuoli, suuttuu erityisesti silloin, jos Erikillä ja Elenalla 6 vuotta on riitaa. Ja jos näin käy, että Erik ja Elena riitelee, niin silloin äiti myöskin suuttuu. Tässä oikeastaan mietittiin sitä, nämä punaiset nuolet nyt kuvaa sitä, niitä seikkoja sitten taas tässä verkossa, että mitkä on ne asiat, jotka siellä kouluterveydenhoitajan luona tuli huoleksi tai nousi huolenaiheeksi. Eli tässä isossa perheessä, nämä on nyt tavallaan niin kuin ne jutut, jotka on siinä yhdessä keskustelussa tulleet esille. Ryhmissä sitten mietittiin sitä, että miten asia etenee, kenen tässä on hyvä olla mukana. Haluatko puhua? Muistatko sinä muistiin? No, minä muistelen. Sitten ryhmät paikkaa. Mutta miten asia etenee, kenen tässä on hyvä olla mukana, niin siellä lähdettiin heti mietintää kiireellistä, että kuinka kiireellinen tämä keissi on. Että lastensuojelun sosiaalityöntekijä on tässä se päävastuullinen taho, mutta tämä koulun terveydenhoitaja tekisi tästä myöskin tutkintapyynnön poliisille. Ja poliisi olisi myös mukana tässä arvioimassa, ja perusteena on tämä isän käyttämä fyysinen kuritus. Mutta toisaalta ryhmissä myös paljon pohdittiin sitä, että nyt kun me ei tiedetä, mitä se fyysinen kuritus on ollut, ja tiedossa kuitenkin oli tässä case-analyysissäkin, että Erikillä on koulussa käyttäytymiseen ja oppimiseen liittyviä pulmia, että siinä on jotain tämmöistä erityisen tuen tarvetta koulussa lienee, mutta sitä ei tarkemmin tästä käynyt esille. Ja
mietittiin myöskin sitä, että kuka ottaa vastuun perheen tilanteesta, ja tämä oli aika yksiselitteisesti, että se on se sosiaalityöntekijä, joka lain mukaankin prosessista vastaa lastensuojelutarpeen arvioinnista. Siinä sosiaalityöntekijä myöskin kartoittaa sitten sitä, että keiden on hyvä olla mukana. Huoli oikeastaan nousi siitä, miten nämä punaiset nuoletkin tässä kuvautuu, että tässä on nyt yksi tarina, joka on tullut esiin sen terveydenhoitajan tarkastuksen kautta. Ja sitten kun katsoo tätä kaaviota siitä, että kuinka paljon muita suhteita tässä perheessä on, niin se nyt näyttää painottuvan tuonne Eerikin suuntaan, koska kyseessä nyt on Eerikin kertoma ja Eerikin tarina, mutta nimenomaan just se kokonaiskuva perheen tilanteesta. Kokonaiskuva perheen tilanteesta, että siihen tarvittaisiin semmoista kartoitusta. Mitä muuta on? Miten nämä vanhemmat jaksaa? Entä sitten Kati ja Kai? Ja vaikka siellä nyt oli isällä huoli siitä, tai Niinalla ja Karilla oli huoli siitä, että Kristiina, edellinen tai entinen puoliso, ei saa tietää tästä näin, ettei myrsky nouse uudestaan, niin nähtiin kuitenkin tärkeänä, että se Kristiinakin tässä on otettuna mukaan. Ja samoin sitten poikien isä, vaikka onkin vankilassa ja on niin anonyymi ja jotenkin poissuljettu, ettei edes nimeä ole, se täytyy myöskin selvittää, että minkälainen se huoltajuus sitten on ja miten se isä on ollut siellä mukana. Ja tietysti aikaisemmat asiakkuudet täytyy kartoittaa, sen sosiaalityöntekijä näkee sieltä. Kaikkien lasten vointi, mitä esimerkiksi sisarusten välillä on, sisarusten välissä suhteissa, minkälaiset ne on. Paljon käytiin spekulaatiota ryhmässä, mikä on muun muassa Elenan asema, entäs Kati ja Kai, eli oikeastaan sellainen huoli koko perheestä. Sitten jotenkin tämä lähete lastenpsykiatrille tai konsultaatio, se ajatus kanssa tuli sieltä, että tässä voisi olla syytä tehdä tämmöistä sosiaali- ja terveydenhuollon yhteistyötä, että siihen tulisi sitä kuitenkin sitä moniäänisyyttä. Ja tässä oikeastaan tuli, meillä oli myös, meidän ryhmät oli hyvin moniammatillisia, monialaisia, niin se tuli hyvin kuuluviin ja oli oikein antoisa kuunnella sitä keskustelua, moniäänistä keskustelua, miten jokainen katsoi tavallaan myöskin sitä omasta vinkkelistään ja miten se tavallaan koostui vähitellen sitten se tarina, että mitä tässä voisi olla taustalla. Se, mikä tuossa tuli sitten vielä ihan lopussa nopeasti, tai viimeisissä kooneissa, kun ei maltattu kahville mennä, niin oli myöskin sit näissä peruspalveluissa jotenkin se palautteen saaminen. Sitten kun tämä kouluterveydenhoitaja huomaa vuositarkastuksessa tämän kaltaista, tekee lastensuojeluilmoituksen, niin hän ei tavallaan saa semmoista feedbackia siitä välttämättä koskaan, miten se asia eteni. Tai hän ei välttämättä saa kutsua edes sinne verkostoon, jos tässä jotain verkostoa tulee, että millä tavalla se sitten niin kuin vahvistaisi ehkä sitä kuitenkin, että hän myös jatkossa olisi näin palveutunut ja tekisi matalalla kynnyksellä niitä havaintoja ja ottaisi asioita puheeksi, tunnistaisi. Mitäs muuta? Mä oon posottanut tässä, niin onko sulla jotain? Posota vaan. Mä voisin lisätä vielä sen, että jotenkin se oli tärkeää, että tämä on vain yksi tarina, vain yksi näkökulma. Ja perheessä on kuitenkin näin monta jäsentä, joten kaikkia pitää kuunnella ja huomioida se jokaisen tarina. Ja fokus nopeasti sinne, missä se oikeasti se tarve on. Eli se perhe heti mukaan siihen keskusteluun. Miten esimerkiksi parisuhde voi, miten siellä isommat, pienemmät lapset ja niin edelleen. Ja semmoista rajat ylittävää yhteistyötä pitää tämmöisissä tilanteissa sitten vaalia. Tuleeko ryhmäläisillä vielä jotakin lisättävää? Muistettiinko me sanoa kaikki? Okay.
Entäs yleisöllä, onko jotakin mietteitä? Kiitos. Kiitos. Selvä, kiitoksia. Sitten mentäisiin työryhmä kakkoseen. Visio toimivasta monitoimisen arvioinnin käytännöstä. Eikö teillä ole joku slaidit siellä? Joo. Meillä oli visio onnistuneesta monitoimiaisesta arvioinnista tehtävänantona ja me jotenkin käännettiin se onnistunut monitoimiainen toiminnaksi, koska haluttiin sen arvioinnin lisäksi tuoda myös vähän sitä hoidollisempaa ja kuntouttavampaa näkökulmaa tähän mukaan ja lähdettiin keräämään hyviä ja toivottavia käytäntöjä siihen liittyen. Alkuun me lähdettiin vähän niin kuin lasten kaltoinkohteluun liittyen liikkeelle, koska sen teema ympärillä oltiin tässä aamupäivä pakerrettu, mutta sitten jotenkin meillä oli tosi hyvä monitahoinen keskustelu ja jotenkin ehkä päädyttiin semmoiseen aika yleiseen keskusteluun näiden teemojen ympäriltä. Mutta hyvinä käytäntöinä sosiaalipäivystyksen puolelta tuli yhteistyö poliisin kanssa ja todettiin, että niitä käytäntöjä on tarpeen kehittää ja tiivistää ihan koko maakunnallisesti. Sitten todettiin, että semmoinen yhteinen viitekehys, jota Jukka Mäkelä tuossa aamupäivällä esitteli esimerkkinä CA-malli, niin todettiin, että se kyllä helpottaisi sitä yhteisen arvioinnin tekemistä, että meillä olisi yhteinen kieli ja semmoinen tavallaan yhteinen alusta, mihin olisi helppo liittyä. Ja samalla nostettiin esiin se InforGlobe-alusta, jota ollaan täällä sit Varsinais-Suomessa monitoimijaiseen arviointiin liittyen kehitetty. Todettiin, että asiakkaalla on oltava oikeus valita, ketä tulee mukaan, mikä tuli kokemusasiantuntijoidenkin puheenvuoroissa hienosti esiin, ja se pitäisi olla semmoinen ihan systemaattinen työtapaan kuuluva asia. Haluatko sä, Virpi, sanoa tuosta? No, oli paljon sellaista keskustelua, ja mäkin lastensuojelun avohuollon sosiaalityöntekijänä toivotan aina perheen verkostot ja lähiverkostot tervetulleeksi, ja enemmän itse ehkä painiskelen sen asian kanssa, että koen, että perheet ei aina halua, että kutsutaan päiväkotia tai koulua mukaan, ja yritän niin kuin rohkaista siihen. Ja esimerkiksi sellainen hyvä ja onnistumisen kokemuksen on saanut joskus, että esimerkiksi jos perheessä on ollut lähisuhdeväkivaltaa tai esimerkiksi toinen perheaikuinen on joutunut vaikka psykiatriseen sairaanhoitoon ja sitten tämä keskustelu, että voiko päiväkotiin kertoa, niin jos on saanut tätä vanhempaa sillä lailla tuettua, että sä oot tosi hyvä vanhempi, jos sä pystyt itse kertoa päiväkotiin, että nyt teillä on perheessä vaikea tilanne, jotta päiväkoti osaa sitten tukea lasta, jos lapsella tulee jotain reaktiota tai hän on surullinen tai jotain. Niin mä niin kuin koen, että se on ollut se parempi tapa vielä kuin se, että minä olisin yhteydessä sinne. Toki voin kutsua mukaan, mutta että mun mielestä se vielä niin kuin vahvistaa sitä vanhemmaa ja niin kuin siinä, että hän tukee lastaan tällä tavalla. Että lapsen lähiverkosto pystyy sitten päiväkotikoulu tukemaan tätä lasta. Joo. Sitten oli tieto muiden ammattilaisten työstä. Todettiin, että semmoinen niin kuin tietynlainen työnkierto, toisten työhön tutustuminen auttaisi yhteisen arvioinnin, yhteisen työskentelyn tekemistä. Ihan olennaisesti sosiaalipäivystyksessä oli hyviä kokemuksia siitä, että oli ensihoidon puolen kanssa tehty tämmöistä, että oli päässyt seuraamaan toisen työtä ja oli tarkoituksena Häken kanssa ja tulossa poliisin kanssa vastaava. Joo. Ja Paimiosta tuli esimerkki tämmöisestä yhteiskehittämispäivästä koulun kanssa, että päästään puoli ja toisin tutustumaan toisten tekemään työhön ja kehittää sitä yhdessä.
Sitten todettiin, että on tärkeää, että tavallaan ne arvioinnit ei lähde siitä nollapisteestä, vaan esimerkiksi jos asiakas on ollut perheneuvolassa, niin totta kai se perheneuvolan tieto siitä, mitä perheen kanssa on tehty, miten on työskennelty, niin on tärkeää ottaa mukaan siihen arvioon tietysti niin, että perhe on tilanteessa mukana. Ja mielellään esitettiin tämmöinenkin vaihtoehto, että voisiko ensimmäinen tapaaminen olla siellä perheneuvolassa asiakkaalle tutussa paikassa, jonne sitten lastensuojelu jalkautuisi. Ja mä ajattelin, että tämä menee vähän ehkä yhteen tuon tulossa olevan kohdan kanssa, mutta pohdittiin myös sellaista asiaa, että jos perheellä on monennäköistä asiaa ja siihen liittyy esimerkiksi lastensuojelu, koulu, perheneuvola, ehkä neurologinen, niin just se, että eihän kukaan perhe selviä siitä, jos jokainen rupeaa tekemään oman saplunan mukaan sitä arvioa, että meillä on tämä 3 kuukauden juttu ja meillä on nämä 5 tapaamista ja näin, niin kukaan perhe ei selviä siitä, että jotenkin että meidän ammattilaisten kanssa pitäisi myös niin kuin pystyä jotenkin joustavasti siinä, että okei, mä voin antaa tätä mun palvelua hyödyntäen sun arvioon ja tehdä vain pienen palan tätä omaa arvioa, koska niin kuin täällä jo aikaisemmin todettiin, että sehän tulee jo kuormaksi perheelle, tai sitten pitää valita vain yksi, mihin mennään. Yes. Sitten oli tuo ammattilaisten avoin reflektio asiakkaan läsnä ollessa, eli yhä enemmän siihen suuntaan, että asiakkaan asioista puhutaan niin, että asiakas on itse läsnä, ja sitä, mitä tuossa aikaisemminkin tuli kommenttipuheenvuoroissa täällä esiin, että ammattilaiset voisivat siinä asiakkaan kuulen ja nähden tuoda enemmän sitä keskinäistä reflektioa ja ajatuksiaan perheen tilanteesta siihen yhteiseen keskusteluun. Ja keskusteltiin myös siitä, että just tästä, että mikä on se asiantuntijan rooli ja sitten toisaalta niin kuin se perheen näkökulman kuunteleminen. Eli tärkeitä asioita, mutta joskus on niin, että jos ammattilaisena esimerkiksi huomaa, että perheessä on just vaikka vuorovaikutuksen pulmia ja siellä perheessä jotenkin ei niin kuin toimi aikuisen ja lasten väliset niin kuin suhteet. Ja sitten ehkä se perheen toivomus onkin, että antakaa tämän lapselle tukihenkilö. Ja sitten näkee, että eihän tämä tukihenkilö niin kuin auttaisi siihen asiaan, vaan näkisi, että ennemminkin tarvittaisiin joku henkilö sinne tukemaan niin kuin näin, että mistä sitten lähdetään liikkeelle. Ja tuli kommentteja siitä, että pitää ensin antaa se, mitä perhe pyytää, jotta perhe on sitten valmis siihen toisenlaiseen apuun. Mutta nämä ei ole aina mahdollisia nämä tilanteet. Että vähän niin kuin nämä hyvät tarkoitukset kyllä, niin joskus joudutaan puntaroimaan, että mikä on se meidän asiantuntemuksen rooli sitten siinä, että jos meillä on se perusteltu näkemys ja se yhteinen ammattilaisten näkemys, että se ongelma on ehkä jossain vuorovaikutussuhteessa. Sitten tuossa on, että vähemmän arviota, enemmän hoitoa. Ei missään nimessä haluttu ohittaa hyvän tilannearvion tekemistä. Ilman muuta se on tosi tärkeää, se pitää tehdä yhdessä. Mutta ehkä just tuohon, mitä aikaisemmin sanoit, niin se, että jos kaikki tahot vain arvioivat, niin jääkö perhe ilman tukea? Että pitäisi osata myös niin kuin tavallaan se arviointi riittävän nopeasti perheen tarpeiden mukaan siirtää niin kuin siihen, että se perhe saa sitä tukea ja apua, mitä tarvitsee. Ja tästä mä oon aika huolissaan sillä ihan käytännön niin kuin kokemuksen perusteella, että useasti voi olla niin, että lähdetään, ja niin kuin lähdetään useasti, että lähdetään ehkä vaikka neuvolapsykologin tutkimuksiin, ei riitä, kasvatus- ja perheneuvolan tutkimuksiin, ei riitä, lastenpsykiatrisen tutkimuksiin, ja heti tehdään niitä tutkimuksia, ja tässä kaikessa on voinut mennä aikaa 2 vuotta, ja se on aika pitkä aika, jos puhutaan 6-vuotiaan lapsen elämästä, ja tällä hetkellä minulla on lastensuojelun sossuna sellainen näkemys melkein, että oli se diagnoosi mikä vaan, niin se mitä se lapsi tarvitsee on niin kuin turvallista, ennustettavaa, aikuisjohtoista arkea. Mutta välillä minä olen niin kuin sen perheen kanssa vähän siitä, että älä sä nyt tule sanoa mitään, kun nämä tutkimukset ei ole valmiina. Mutta kun mun kokemuksen mukaan oli se diagnoosi mikä vaan, niin tämä on se mitä ne lapset tarvitsee. Joo. Sitten oli viimeisenä vielä työntekijöiden kannanotoista perheen omiin oivalluksiin. Toki työntekijän kannanototkin on tärkeitä, mutta jotenkin se, että tulisi aikaa siinä työssä riittävästi sille, että se perhe, se tavallaan se avun ja tuen tarve, ne ajatukset siitä, mihin sitä tukea tarvitaan, lähtisi siitä perheestä itsestään, eikä niin, että työntekijät sanoo, että tähän ja tähän tarvitaan tukea.
Niin tässä Assi Ailoranta, joka oli meidän ryhmässä, joka on nyt joutunut jo poistumaan, mutta hän just puhui siitä laadukkaasta palvelutarpeen arviosta, joka on jo niin kuin tukea ja interventio. Ja just siinä, että jos se tehdään hyvin, niin tavallaan perhe itse oivaltaa ehkä, eikä tule niitä vastakkainasetteluja, eikä se tule ulkopuolelta saneltuna, että teillä on nyt toi ongelma. Et vaikka alussa se perhe esittämä asiat, mikä on pielessä, voisi olla jotain, mutta sen yhteisen työskentelyn nähden ja ehkä antamalla tietoa ja näin, niin päästäänkin siihen, että perhe yhtäkkiä oivaltaa, että hei, et nyt mä tajuan, että mä voin tehdä näin ja näin mun lapsen kanssa tai jotain tällaista. Kiitos. Haluatko meidän ryhmä täydentää? Okay. Onko yleisillä kommentteja eturivistä? Joo, kiitos. Älkää nyt lähtekö minnekään. Mä palaan takaisin tuohon kolmanteen täppiin ja siihen huomioon. Tämä on hyvin, te käsittelitte tätä ilmiötä ja mä oon täysin, niin kuin oma kokemus on hyvin samansuuntainen, että perheitä voi niin kuin nimenomaan avata sen suuntaan, että se hyvä tapa toimia vanhempana on, että lapsi saa myös niin aikoina, kun itse ei ole paikalla, esimerkiksi päiväkodin henkilöstön apu. Mutta tämä on sillä tavalla hirveän tärkeää, että esimerkiksi kun CS puhutaan, on lapsi- ja perhelähtöisyys, niin että se ei ole aina sama. Että kyllä lapsi on aina silloin ensimmäinen. Että lapsella voi olla oikeus siihen, että mukana on muitakin kuin ne, joita perhe haluaa mukaan. Ja sillä tavalla, että se voi olla just näitä vaikeita kohtia ammattilaisena niin kuin puhua. Mutta niin sitten kun mennään siihen viimeiseen pisteeseen, niin silloin se lapsen edun kuuluu mennä ohitse sen. En tiedä, että joissakin työtavoissa aina vanhempi on se, joka päättää, ketä on. Ja mä niin kuin näen siinä riskin ihan tuon mallin mukaan kuin mitä toit esiin. Tästä sanoa jotain. Tämä oli ehkä se, mitä me pohdittiin silloin, kun oli tämä meidän nuori kokemusasiantuntija, joka puhui just siitä, että ketä hän olisi ehkä toivonut, että olisi ollut mukana. Niin hän nostettiin kysymykseksi ja ehkä juridisestikin sitten, että entäs jos on just, että 12-vuotias haluaa, että opettaja tulee mukaan ja vanhemmat sanoo, että ehdottomasti ei tule, niin ketä silloin tulee niin kuin kuunnella ihan ensinnäkin juridisesti ja toiseksi, että miten sitten, jos me menetetään se yhteistyö, että esimerkiksi vanhemmat sanoo, että no mä en kyllä semmoisen palaverin tule. Mutta ei mulla tähän vastausta, mutta onko tämä laki? No, laki voi vastata. Niin, mä ajattelisin, että yksi mahdollisuus on hakea siihen lasten suojeluedunvalvojaa, joka sitten tähän tilanteeseen voisi tuoda semmoista ratkaisua, että jos vanhemmat ei halua tulla siihen verkostopalaveriin, niin sitten lapsella olisi ainakin siellä edunvalvojana sitten tämmöinen mukana. Ja siis lapsen etu ensin, että se on se ykkösjuttu. Joo, komppaan puolesta asiointi nyt on semmoinen asia, missä on jouduttu käymään aika tarkkaan tätä, että missä tilanteissa lapsella on niin kuin oikeus itse ilmaista se, että miten hän toivoo, että häntä hoidetaan, ja vastaus on, että mitään ikärajaa ei voi sanoa, eikä se ole semmoinen absoluuttinen kypsyyskysymys, vaan se on kypsyys johonkin tilanteeseen liittyen, ja se on ammattilaisen arvio. Et sillä tavalla tuohon sun juttuun, niin jos 12-vuotias sanoi, että opettaja mukaan, niin ehdottomasti opettaja mukaan. Ja silloin toi edunvalvoja on tietysti yksi hyvä tapa, sit niinku, vaikka tietysti toivoisi, että edunvalvojana voisi olla joku ihminen, joka on niinku osaa olla lasten kanssa. Mä tiedän, että joskus se ei aina mene yksin. Ootas, teillä oli joku toinenkin, mihin mä haluaisin. Tämä tarpeen kertoo asiakkaalle oikeuksista ja prosesseista systemaattisesti. Tämä koskee myös lapsia ja nuoria. Eli et niin kuin tämä Anna, niin kuin kokemusasiantuntijana sanoi, niin hän vasta aikuisena sai tietää, että hän olisi saanut. Että jotenkin että tämä saatetaan unohtaa. Että lapsille kannattaa kertoa hyvin niin kuin selkeästi. Ja itse muistan, kuinka kiinnostuneet jotkut 5-vuotiaat on siitä, että
että mitä psykiatriassa tehdään ja miksi ja että ketä nämä ihmiset on. Ja, että se oli ihan sama kuin olisi puhunut jonkun 25-vuotiaan kanssa. Silloin kun puhutaan asiasta, niin heillä voi olla ihan tämmöinen. Hyvä, kiitos. Onko vielä yleisö jotakin kommentoitavaa? Jos ei, niin mennään sitten toi kolmostyöryhmän purkuun. Ja siellä on tosiaan monitoimisen arvioinnin malli kaltokohdan lapsen näkökulmasta. Joo, eli meillä oli monitoimijainen arviointi kaltoinkohdellun lapsen näkökulmasta ja me lähdettiin tätä tarkastelemaan sillä tavalla, että meillä oli kolme, meidän ryhmämme oli jakautunut kolmeen pikkuryhmään, jotka kaikki lähtivät tähän samaan teemaan miettimään visiota, eli mistä koostuu onnistunut monitoimijainen arviointi lapsen näkökulmasta. Ja sitten he lähtivät pohtimaan, mikä on toiminut. Tai ensin pohtivat, että mikä ei toimi, mitä sille voisi tehdä, eli niitä haasteita, ja sitten, että mikä on toiminut niitä mahdollisuuksia. Ja sen jälkeen sitten tehtiin suunnitelma, eli miten vahvistetaan niitä mahdollisuuksia ja vähennetään esteitä. Ja tässä on nyt koottuna sitten ihan, näetkö sä Jukka sieltä mitään? Niin, siitä sä näet, joo. Mutta sulla on nyt mikrofoni. Eli joo, käydään dialogia. Sopiiko? Jep. Eli tässä on nyt koottuna tosiaan kaikkien kolmen ryhmän vastauksia tai ajatuksia, pohdintoja ja sitä reflektioa, mitä he kävivät siinä keskenänsä. Ja siellä hyvin paljon samansuuntaisia asioita toki nousi. Ja mun mielestä se ei nyt haittaa ollenkaan, vaikka tässä on nämä kaikki vähän niin kuin pötkössä, koska siellä yksi ryhmistä lähti ensin vähän pohtimaan ehkä enemmän sitä monitoimijaisuutta ja sen niin kuin näkökulmasta. Sitten tosiaan tämä lapsen kaltoinkohteluteema, tematiikka tuli sitten vähän myöhemmin siinä mukaan. Mutta näitä visioita, mitä on, niin oli, että lapsen asioita käsitellessä mukana kaikki lapsen elämän kannalta tärkeät työntekijät ja verkosto. Pohdittiin, että kuka ottaa kopin, kuka on paikalle kutsuja, eli että se on määritelty, eli juuri tämä koordinointi. Ja keskeisenä timanttina siellä on tämä lapsen etu, turvallisuus ja kiintymyssuhteet. Ja uskallus puuttua. Tämä kiintymyssuhteista, se perhetyöntekijä, joka sitä nosti esiin, niin muistutti siitä, että se on, että täytyy niin kuin jaksaa muistaa se, että lapsella täytyy olla arjessaan joku, johon voi tukeutua ja joka auttaa niin kuin sen jatkuvan niin kuin säätyvän turvallisuuden kanssa. Et ei ainoastaan kokouksessa, jos lapsi tulisi kokoukseen. Siinä todettiin, että kaltoinkohtelun kohdalla niin tyypillisesti lapsi tai edes vanhemmat eivät ole mukana, vaan ne ovat monialaisia kokouksia, jotka tapahtuvat ammattilaisten kesken. Mutta siis, alkuvaiheessa varsinkin. Mutta silloinkin pitää näkökulma siihen, että lapsen etua ei voi ajatella ilman, että on varma, että siellä on hänen arjessaan joku ihminen, joka toimii hänen turvallisuuden säätelijänä. Esteenä nähtiin tälle vision toteutumiselle aikataulujumppa, eli miten saadaan monien toimijoiden aikataulujen yhteensovittaminen, lähestymistapa. Nyt mä en ihan tästä saa kiinni, onko ryhmäläisiä, mitä te? Erilaisia eri toimijoiden lähestymistapoja, kyllä. Vaitiolovelvollisuus ja siihen liittyen tiedonkulku, yhteistyö ei suju.
tiedon puute kautta kirjausten puute, avoimuuden puute, keskittyminen vain rikosprosessiin ja sitten liiallinen toiminta. Niin, tai lähinnä semmoinen, että niin kuin omaa ahdistusta purkaa sillä, että niin kuin lähtee kyselemään lapselta, lähtee puhumaan lapsen kanssa tilanteessa, jossa oikeastaan lapsi tarvitsisi sen, että aikuinen pysyy niin kuin rauhallisena ja levollisena ja on ihan vain tavallinen aikuinen. Ja et koska siitä voi olla niin paljon haittaa, että et lähtee toimimaan. Ja tässä tapauksessa puhe on toimintaa. Niin, ja että sille lapselle se riittäisi, että se arki olisi sujuvaa. Arki olisi sujuvaa ja että opettaja on opettaja. Ja jos lähdetään esimerkiksi kuljettamaan lasta tutkimuksiin tai kuultavaksi, niin että se ihminen, joka on siellä autossa hänen kanssaan, ei keskitytä siihen, mitä tässä on tapahtumassa, vaan keskitytään esimerkiksi siihen, mitä oli niin kuin lounaaksi, joka on lapselle aina tärkeä asia, tai mitä hän toivoisi illalliseksi. Sitten nousi uskalluksen puute, työntekijän omat vaikeat tunteet, eli tämä aika vahvasti tämmöinen niin kuin itsensä tuntemuksen niin kuin kenttä, että millä tavalla, mitä minussa tapahtuu, kun mä kohtaan tätä väkivaltatematiikkaa. Ja miten se minussa näkyy ja miten mä sen jälkeen toimin. Lapsen tukemisen prosessin vaikeudet. No, tämä oli vähän vaikeasti kirjoitettu, mutta se tarkoitti oikeastaan tuota, mitä mä sanoin. Että jos niin kuin joutuu itselle vähän vieraaseen tehtävään, niin kuin hyvin harva opettaja tai muu, niin kuin esimerkiksi päiväkodista voi joutua lapsen kanssa kulkemaan kuulemistilaisuuteen, että jotenkin, että hän ymmärtää, mikä on hänen roolinsa siinä prosessissa. Että esimerkiksi Tukholman lasten asiantalossa on niin kuin ihan selkeät, lyhyet prosarit kaikille niille, jotka osallistuu tähän. Siellä systemaattisesti se on opettaja tai joku päiväkodin henkilöstö, joka tuo lapsen kuultavaksi, ja hänelle on niin kuin ohjeistus etukäteen, mikä on hänen tehtävänsä, mikä on hänen roolinsa ja mitkä on hänen vastuunsa. Meillä nämä prosessit on usein sellaisia, että yhtäkkiä vaan tulee niin kuin puun takaa, ja siitä oli, että se on yksi este. Ja mä haluan tähän kohtaan sanoa, että nyt nimenomaan siinä luotsikoulutuksessa pyritään siihen, että kohdistetaan sitä tähän asiaan, ja sitä kautta tavallaan myös annetaan sit sille työntekijälle sitä omaa turvallisuuden tunnetta. Se on todella keskeinen tuohon, koska silloin tämä liiallinen toiminta voi, niin kuin, että se ei olekaan enää tarpeen. Ja itse asiassa omien vaikeiden tunteiden kanssa on yleensä helppo toimia, helppo olla silloin, jos tietää, että tekee oikein, toimii jo. Että se hätäännys, että pitäisikö minun tehdä jotain muuta, on usein sellainen, joka niin kuin sit saa vyöryn aikaan. Ja no, sitten oli vielä tämä asiakkaan liika vastuuttaminen. Nyt taas tarvitaan työryhmää avuksi. Niin, työntekijä ei muista kertoa niin kuin niistä oikeuksista, mistä se eilenkin, niin, vaan se vastuu, että laitetaan asiakkaan. Joo. No, sitten mahdollisuuksia. Oikean tuen löytyminen ja oikea-aikaisuus. Kokemus kuulluksi tulemisesta. Työnjaon selkeys. On selkeää, kuka sen kopin ottaa. Vakituinen aikaraami, eli nämä sovitut käytännöt, varmaan struktuurit. Yhteinen koulutus prosesseista. Niin, no, palaan tähän vakituinen aikaraami, kun se siinä keskustelussa nimenomaan oli, että monialaisessa työssä, joka koskee montaa eri toimijaa, niin sen vakituisen raamin pitäisi, se vähitellen pitäisi vakiintua semmoiseksi, että kaikki tietää, että johonkin aikaan saattaa tulla tällaiseen kokoukseen kutsu. Et ne on eri, vaikeampi muuten järjestää kuin mitä työpaikkakohtaiset ovat, et just sen takia, että siinä on niin monta. Joo, ja tämä varmaan nyt liittyy tähän esteisiin, tähän aikataulujumppaan nimenomaan. Et muuten niitä tulee väkisin silloin, jos on kolmelta eri toimialalta ja niin kuin eri kunnista ja sairaanhoitopiireistä ja poliisilaitoksista. Että
Että se mikä täällä on luotu täällä, että on se tietty aika, jonka kaikki tietää. No. Ja eri kuntien sosiaalityöntekijätkin alkaa tietää se, että saattaa tulla. Että jos tulee kutsu, niin se tulee tohon aikaan. Kyllä, että lasta seurulta paraverit on aina silloin. Joo. Ja se antaa mahdollisuuden myöskin yhteiseen kouluttautumiseen, koska siis se verkosto siinä, niin kuin alkaa tuntea toinen toista, niin silloin on helpompi myöskin kouluttautua näihin lapsen kohtaamiseen ja muuhun. Kyllä, joo. Ja sitten lapsen työntekijän varmistaminen. Tämä oli tärkeä, kun ajatus, että kun lapsi ei ole mukana, niin että on tärkeää, että jollakulla on niin kuin tiedostettu ja tietoinen rooli niin kuin ajatella asiaa lapsen kokemuksen näkökulmasta. Että ei tulisi sitä niin kuin tyypillistä tai semmoista kaikille tuttua tilannetta, että eri prosessin kantajat ajattelevat sitä omaa prosessiaan ja puhuu rikosprosessista tai lastensuojelusta tai terveydenhuollon tarpeista. Eli että palataan takaisin tähän turvallisuuteen ja kiintymykseen ja siihen arjen niin kuin turvaamiseen. Mm. Joku nostaa lapsen äänen esiin. Se lapsi on fokuksessa siellä. Joo. Sitten ihan konkreettiset työkalut. Niin ne tulee mahdollisuuksina tämmöisessä monialaisessa kokouksessa, koska helposti voi ajatella, että jonkun toisen työ on esteenä. Tyypillisesti poliisin työ rikosselvittelyssä olisi esteenä lastensuojelutyölle. Mm-hmm. Ja näissä kokouksissa voidaan, niin kuin, sen voi purkaa ihan sille, että selvitetään, mitä voi tehdä ja millä tavalla kannattaa tehdä. Tämä oli se konkreettiset työkalut. Niin, ja sitten tavallaan tämä tulee varmaan siihen just, että opitaan tunnistamaan, tietämään toisen työtapoja. Ja mä ajattelen, että varmaan osittain myös sitten se lisää sitä niin kuin yhdessä tekemistä. Työnohjaus. Niiden vaikeiden tunteiden kanssa on aina hyvä vähän paneutua siihen. Ja toimiva, avoin, luottamuksellinen yhteistyö eri toimijoiden ja asiakkaan välillä. He äänestävät jaloillaan nyt. Joo, nyt lähti iso porukka pois. No niin, hyvää kotimatkaa. Mennäänkö suunnitelmaan? Eli nyt alkaa olla sinisellä pohjalla niin pientä pränttiä, että mä en näe. Mä voin lukea kaikki samaan paikkaan, samaan aikaan, nopea tarttuminen ja reagointi. Eli tämä on se, että pitää olla se valmis aikaraami, johon sitten tullaan. Ja että sitä kautta voi reagoida nopeasti. Mä en muista missä aamupäivän alustuksessa niin kuin juuri kiinnitettiin huomiota siihen, että nopeus on todella tärkeä ja tällaisessa asiassa se on. Sen varmistaminen, ketkä on lapsen kannalta tärkeitä, kuuluu hyvään monialaiseen työhön myöskin silloin, kun mietitään kaltoinkohtelua rikosprosessia lastensuojelun kautta. Lapsen ikätasoa vastaava asiakaslähtöinen kohtaaminen, jotta joku voi tuoda sen lapsen äänen, niin meillä ei esimerkiksi lastas ollut vielä sitä, että saattaisi ollakin se varhaiskasvatuksen ihminen siellä kertomassa lapsesta tai nostamassa lapsen äänen. Selkeä jatkosuunnitelma asioiden avoimen käsittelyn jälkeen. Oma työntekijä ja lapsen äänetorvena, siitä on puhuttu jo, mahdollistettava aika ja koulutus. Tämä on tietenkin työnjohdon asia. Ei se vakituinen aika, niin se ei kyllä mene hukkaan, vaikka sille ei tulisikaan jotakin keissiä, koska sitä voi käyttää kouluttautumiseen. Vahvuuksien näkeminen lapsen arjessa kuuluu myös kaltoinkohtelun monialaiseen työhön. Eli ettei pysähdytä vaan siihen riskiin. Sama yhteinen linjaus eri tahoilla, turvallinen työyhteisö. Nämä olivat ne tekstit. Joo. Erittäin hyvää suunnitelmaa ja nämä on varmaan kaikki sellaisia, mitä me lähdetään jatkojalostamaan ja pohtimaan. Ja kiitos työryhmälle. Onko yleisöllä kysymyksiä? Kommentoitavaa tai kysyttävää? Mua lämmittää ihan hirveästi tämä oma työntekijä lapsen äänitorvena ja jotenkin se semmoinen rohkeus, että me aikuisena voidaan olla rohkeasti sen lapsen puolella, lapsen sanomaa viestimässä ja kertomassa. Et ehkä jotenkin mä ajattelisin, että semmoinen liiallinen varovaisuus, virheiden tekemisen pelko leimaa aika vahvasti jotenkin tätä
kaltoinkohtelun tai lastensuojelun kenttää, että ehkä semmoista kansalaisrohkeutta tai ihminen ihmiselle tai aikuinen lapselle rohkeutta, niin toivoisin enemmän. Tuntui tosi ihanalta kuunnella tätä. Hyvä ryhmä. Aikuinen lapselle rohkeutta. Ja mä lisäisin siihen mahdollisuuksiin vielä se työn mielekkyys. Hyvä. Koska se on semmoinen, mikä kantaa meidät. Kyllä, ja sen verran voin sanoa ihan kokemuksesta nyt jos puhutaan siitä lastatyöryhmästä, monitoimijaisesta ryhmästä, tällä hetkellä nyt palaute on ollut kyllä niin kuin enemmäkseen sitä, että nimenomaan se yhteistyö ja työn tekemisen mielekkyys on lisääntynyt. Et on niin paljon helpompaa ottaa yhteyttä eri tahoihin, kun tietää, mitä kukin tekee. Hyvä, kiitos. Hyvä, kiitoksia. Iltapäivä etenee. Viimeinen ryhmä numero 4, esimiehen tuki. Olkaa hyvä ja tulkaa esittelemään työnne tulokset. Joo. Eli meillä oli siis tämä esimiehen tuki ja puhuttiin esimiestyöskentelystä noin niin kuin laajemminkin siinä ryhmässä. Me yritettiin nyt kauheasti tiivistää, niin meillä on nyt vaan näin lyhyesti. Niin siis rehellisesti se lähti ihan lapasesta. Se, niin kuin. Yritin kyllä kovasti sitä hallita, mutta. Joo, kyllä. Joo. Eli meillä nyt sitten tiivistettiin tämä visio tähän, että esimiestyö tukee asiakaslähtöisen monitoimijaisen työskentelyn mahdollistamista ja toteutumista. Eli tämä oli hyvin tällainen yksi lause. Sitten me puhuttiin paljon tuosta lainsäädännöstä ja nähtiin se sekä tuossa esteissä, mahdollisuuksissa että sit suunnitelmassa. Sä halutaan varmaan kertoa siitä enemmän. No joo, mä tietysti voin mielelläni kertoa siitä. Mun visio on tietysti, että tämänhetkinen lainsäädäntö toteutuu, koska mielestäni se on ihan hieno ja riittävä ja antaa meille paljon mahdollisuuksia. Ikävä kyllä sitä ei tunneta eikä sitä toteuteta. Eli esteenä siellä on nyt sitten se, että sitä lainsäädäntöä ei tunneta eikä sen myöskään oikeasti mukanaan tuomia, siis sekä velvollisuuksia että sen mukanaan tuomia mahdollisuuksia ei tunneta. Ja tavallaan se, että jos me mennään niin kuin sen lainsäädännön osalta, niin sen vahvistaminen siis koulutuksellisesti niin olisi tosi tärkeää, jotta tämä monitoimijaisuus myös toteutuu. Joo, sitten jos me jatketaan tuosta esteistä, niin tuon lainsäädännön tuntemattomuuden lisäksi me nähtiin tuo yhteistyön kankeus yhtenä ongelmana ja yhteisen kielen puute eri professioiden välillä. Sen lisäksi me löydettiin tämmöinen mielenkiintoinen tai hyvä termi, että budjettien pirstaleisuus. Nyt puhuttiin esimerkiksi isoista kunnista, joissa eri toimialat ikään kuin tappelee keskenään siitä, että kenelle asiakkuus ja asiakkuudesta johtuvat kustannukset kuuluu. Ja se vie niin kuin liikaa sitä esimiestyötä semmoiseen suuntaan, missä ei ole niin kuin asiakkaan kannalta mitään järkeä. Puhuttiin myös kyllä tästä johtamisosaamisen puutteesta. Niin joo, me ei menty sit siihen keskusteluun, että mikä johtamisteoria olisi paras tarjota, mutta puhuttiin kyllä siitä semmoisesta tietynlaisesta vaietusta asiasta. Nyt saa syyttävällä sormella osoittaa minua, mutta on totta, että kun se toistuu kaikissa raporteissa ja tutkimuksissa, että lastensuojelussa johtamiseen, niin kuin työntekijöiden näkemys on, että johtaminen on huono, niin kyllä mun on vaikea uskoa, että siellä nyt tarkoitetaan niin kuin lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän prosessin johdollista roolia siinä kohtaa tai muuta. Ei, siellä tarkoitetaan esimiestyöskentelyä ja sen niin kuin kannattelevuutta ja tukea, mitä esimiestyöstä saa. Ja sille on varmasti syynsä, että ehkä niihin pesteihin on saatettu ajautua eikä hakea. Ei ole saatu johtamiskoulutusta tai muuta, niin uskoisin, että sillä olisi aika iso vaikutus, että meillä olisi jotain semmoista esimieskoulutusta, joka,
joka vastaa tarpeeseen ja panostetaan rekrytointiin niissä kohtiin, missä on kyse siitä esimiestyöskentelystä. Ja me siirrettiin tämä sitten tuonne suunnitelman tasolle, eli tämän yleisen esimieskoulutuksen lisäksi katsottiin, että tarvittaisiin tällä sote-alalle kohdennettua esimieskoulutusta. Ja sen lisäksi tämä, mitä Anna jo mainitsikin, että tämä rekrytointiin panostaminen voisi tuoda niin kuin parempaa esimiestyöskentelyä tulevaisuudessa. Sitten me puhuttiin esteinä, edelleen jatketaan siitä, niin resurssien puutteesta. Ja sitten vähän tuohon, joka liittyy tuohon edelliseen, eli koulutuksen puutteeseen ja ehkä rekrytoinnin vaikeuteen myöskin. Ja sitten myös me puhuttiin tämmöisestä poliittisesta kamppailusta, mikä näkyy sitten täällä esimiestyöskentelyssä, eli tämmöinen päätösvallan riittämättömyys niillä esimiehillä, joiden tarvitsisi päätöksiä tehdä. Haluatko sanoa siitä vielä? Joo, mä voisin sanoa niin kuin yleisesti tästä, mikä tässä tuo suunnitelmassa on ja mahdollisuuksissa. Eli näistä, niin kuin, että jos mennään sinne esimiestyöskentelyyn, että miten siellä se monitoimijaisuus näkyy, niin on vaikea tukea sitä alaisten monitoimijaisuutta, jollei sitä toteuteta siellä esimiestyössä. Ja josko se olisi myös jotain muuta kuin sitä joka syksyistä budjettiriihen vääntämistä. Siis nyt mun näkökulma on tietysti tämmöinen kunnallinen tähän, mutta tavallaan päästäisiin siihen tähän professioiden väliseen tasa-arvoon, ei olisi semmoista nokittelua, tunnettaisiin se toisen työ, sitä arvostettaisiin ja luotaisiin niitä yhteisiä strategioita. Jälleen kerran laki kyllä velvoittaa meitä, mutta voi olla, että ne strategiat, mitä me ollaan velvollisia tuottamaan, niin ehkä ne tehdään kukin omissa poteroissa ja sitten ne laitetaan niin kuin silleen, että tässä on meidän kunnan lapsistrategia ja tässä on vammaispalvelut ja sivistystoimia. Näin. Niin luotaisiin aidosti sitä yhdessä. Ja näin me siirrettiin tuonne suunnitelmien tasolle myöskin. Sitten meillä on vielä muutama mahdollisuus käymättä läpi ja tuolta tuli pienemmästä kunnasta. Tuli kysymysmerkillä varustettuna kylläkin, mutta kuitenkin tämä mahdollisen sote-uudistuksen tuomat niin kuin laajemmat mahdollisuudet toimia, että tulisi niitä resursseja lisää, palveluita lisää ja tulisi myös sitä niin kuin työntekijäkatrasta ikään kuin lisää, että pienissä kunnissa ollaan edelleen aika yksin tiettyjen asioiden kanssa. Ja sen lisäksi oli sitten vielä mahdollisuutena näiden yhteisten strategioiden luominen, joka liittyy tuohon, mistä Anna jo juttelikin, eli tähän yhteiskehittämiseen ja professioiden väliseen tasa-arvoon ja tällaiseen. Että nähtäisiin se, että vaikka jokainen katsookin sitä asiakasta ja sitä perhettä niin kuin sitä omasta näkökulmastaan, niin silti päästäisiin sellaiseen yhteiseen visioon ja yhteiseen työn tekemiseen nimenomaan se asiakas kuitenkin siinä keskiössä ollen. Oliko tässä nyt oikeastaan, onko meidän ryhmästä enää ketään muuta paikalla? Onko ryhmäläisillä vielä jotain lisättävää? Ei ole. Okay. Onko yleisöstä jotain kysyttävää tästä aiheesta? Kiitos. Ei oikeastaan ehkä lisättävää, vaan haluan vain kiittää. Tämä oli hirveän hyvä tämä teidän tapa käsitellä johtamisosaamista ja päätöstä. Tämä päätösvallan riittämättömyys on aika, tai siihen olen itse niin kuin törmännyt kuunnellessani työntekijöitä. Sote on sillä tavalla varmasti kysymysmerkin arvoinen mahdollisuus, mutta todellinen mahdollisuus, että niin kuin hirveältä tuntuu ajatus, että jos tämä nyt poliittisista syistä vaan niin kuin sortuu ja taas lähdetään rakentamaan jotain uutta nyt kun on jo herännyt toivo myös lastensuojelussa, että voisi tulla isompaa yhteistä jaettua vastuuta ja koulutusta ja tiimejä. Siis toivottavasti se nyt on mahdollisuus. Onko jollain muulla vielä kommentteja, kysymyksiä? Jollei, niin kiitämme. No niin, kiitoksia kaikille. Ohjelma tältä päivältä on nyt käyty läpi. Ansiokkaasti ollaan täällä päivä vietetty. Meillä sillä tavoin jatkoa, että me tullaan tietysti nämä esitykset, jotka täällä on tänään esitetty, nyt laitetaan tuonne meidän nettiin jakoon. Ja myös striimaus tulee vielä tuonne
tulee myös nettiin jakoon. Ja sitten vielä tullaan ihan vaan kyselemme vähän palautetta tästä tilaisuudesta. Me näitä tilaisuuksia järjestellään kohtuullisen tiivisti, niin aina halutaan kuulla, että minkälaista, miten meni osallistujien mielessä. Toivotaan, että tässä niin on, joka oli mukana, että sai tästä jotakin uutta pontta sille omalle työllensä, plus tietysti lupa auttaa hanke, sai tästä myös aineistoa hankkeen tekemiseen, ja ei sinne mitään, lupa auttaa hanke jatkuu vielä täysillä voimin vielä tämän vuoden loppuun asti, ja sitten vielä vähän suppeammalla siltausprojektilla sitten vielä ensi vuoden. Mutta kiitos kaikille, kuulette vielä meistä tässä tilaisuudessa, meitä tulee sitten vielä viestiä, mutta kiitoksia ja hyvää viikonloppua kaikille.